Niin, minä Ylkkä-Matti oli Tyrnävältä ja maanviljelijä ja minulla on ollut nuo kunnan nykyisen palakialueen alle jäävät pellot vuokralla. Ja sitten nyt sitten jäi niin rakennuskäyttöön viljelystä pois osa alueesta, jonka jälkeen juolahti mieleen, kun tämmöinen GPS-ohjattu kylvölannotin käytössä, että voisi vaikka piirtää jonkun kuvion siihen. Ja sen jälkeenhän sitä sitten aluearkkitehin kanssa suunniteltiin, että mitä siihen. Ja sittenhän siinä astukin Piia-kuvioon. Joo, mä oon Piia Hentunen Tyrnävältä ja kuvataiteilija. Niin Ilkka sai tosiaan tämän pähkähallun idean ja tosi yllättävää, mulle tuli mieleen hevonen. Mutta palkinalue, kun tulee hevosalueeksi, niin ajateltiin, että kiva, jos siellä olisi semmoinen hevonen ja sen sellaisen ratsasta, joka vilkuttaisi ohilentäville lentokoneille ja linnoille. Sitten kun oli kuvaa kourassa, mikä siihen pitäisi piirtää tuonne ja sinä, sitten vähän tietokoneella töitä piti tehdä, että nämä saatiin siirrettyä tuonne kylväkoneen ohjelmistoon. Sinne se piirtyi hevonen.